Morjens, mä oon Jere ja mä oon Deep in the Forest varapuheenjohtaja. Tänään katsotaan, mitä mulla on repussa. Aloitetaan mun puttiputtereista. Mulla on 2 Exohardin linkkiä. Tää valkoinen on ollut mulla repussa yli 4 vuotta. Käytän kaikkiin putteihin sekä 1 että 2 ringistä että vähän kauempaakin. Ja sit sillä on aina kaverina sitten toinen linkki, mikä kiertää sitten tuolta varastosta aina päkin. Että on semmonen parempi kuntoinen, joka vähän omaa feidiäkin. Lähärkiekko-osio. Ensimmäisenä on ekan juoksun perkkiäksä, neppi foreihin sekä antsa että hysse puolelta ja myös rystydriveihin aina jonnekin 6-5-70 metriin. Sitten on Locastrorurinin mintti vai hinkkadyes. Tää on toimii käytännön tasolla midarina, mut neppi foreihin semmosiin, mitkä ei tarvi olla niin äkäsen vakaita ja sitten rystydriveihin aina 80 metristä 85 metriin sellaisiin raiveihin, mitkä pitää olla vakaita. Seuraavana mintin isoveli, Sunny Peppermintti Cupcake Curtis. Tää on sitten kaikkea mitä toi mintti tekee, mutta lyhyemmin ja vakaammin. Isoja rystydriveja hysse puolelta ja sitten semmosia nopeita hysse foreilahääreitä. Sitten varsinaiset heittoputterit. Ensimmäisenä Deus Degen Milestone, alivakaako heittoputteri, 100 metriä suoraan kun laittaa tollaseen hysseen. Ja sitten semmosia heittoihin, missä ei halua heittää ihan niin kovaa, että tää liitää pikkasen kevyemmällä vedolla kuin nuo seuraavat putterit. Kiitoksia Amadeukselle tästä hienosti saavutettu. Sitten seuraava heittoputteri on Neutron Atomi ja tää on suorin heittoputteri, mitä mä oon ikinä kokeillut. Tää on kivan matalalla profiililla, pieni hysse ja tää menee suoraan ja tässä riittää liitoa tosi paljon. Tääkin 100 metriä suoraan, mutta tätä uskaltaa heittää vähän kovempaa kuin tätä Milestone, että tää käyttäytyy pikkasen luotettavammin. Sitten yksi tämän vuoden hienoimpia kiekkoja, Fripa Kansan Birdie Machine eli pirkkovärkki. Vakaisiin putteriheittoihin ihan kunnon driveihin. Tää lentää 100 metriä ja jaksaa vielä pikkasen feidata siihen päälle. Ei mikään dumppikone, vaan eteenpäin puskeva feidi. Älyttömän hyvä kiekko, suosittelen kaikille jonkunlaista versiota tästä. Ja siirrytäänpä sitten meikäläisen lempiosioon, eli midareihin. Ja niistä ekana meikäläisen lempimidarit. Perry. Tää on Protorunin perry. Hyssestä, kovasta hyssestä suoraksi ja pienemmästä hyssestä alkaa kääntää. Varmasti päkin käytetyin kiekko. Älyttömän hyvä ja suora midari ja tälleen kulutettuna niin sopii sinne alivakaan midarin slottiin täydellisesti. Sitten vähän vakaampi perry vai hinkkadyes. Tää sitten tekee ton saman kuin tuo edellinen perry, mutta pikkasen vakaammin. Sieltä kovasta hyssestä nostaa pikkasen, käy hetken suorana ja omaa pienen feidin. Vähemmästä hyssestä kääntää pikkasen niiaa yli ja jaksaa vielä vähän tulla takaisin. Älysuora ja ton perryn jälkeen varmaan yksi käytetyimmistä mitä löytyy tästä repusta. Sitten vanhan mallin MD5 Imnovan tekele Metal Flake. Tämä on sit hyvin kulutettu ja tää on älysuora. Että tää on semmonen vakaa suora midari. Sen kun laittaa flättinä, se menee flättinä ja pieni feidi. Ei enää oikeastaan minkäänlaista kunnon dumppia. Ja sit hysset se kuitenkin pitää. Ja tällä voi semmosia kevyitä flexejä heittää. Ja tää sopii myös kämmen puolelle tosi hyvän tämän matalan profiilin ja kivan siiven takia. Sitten seuraavana vakausasteikolla on tää uudemmallinen MD5. Tää on European Openi Metal Flake Protoruni. Tää on sit ihan hirveän paljon vakaampi kuin tuo edellinen MD5. Että tällä voi heittää kunnon flexejä. Tää ei sieltä hyssestä paljon nosta. Tää menee paljon lyhyemmälle kuin tuo toinen MD5. Tätä ei paljon yli 90 heitetä. Tää on kunnon tuulikone sitten kaikkiin keleihin. Ja viimeisempänä, ei suinkaan vähäisimpänä, Mutantti
menee pikkasen päällekkäin ton uuden MD5 kanssa, mutta käytän enemmän semmoisiin kikkaforeihin. Tää tuntuu forella tosi kivalta tän suorakulmaisuuden takia. Ja onhan se nyt hieno, kun siinä on tommonen hinkkadyös ja käntsi, Hotti DG-logo vielä sitten kaupan päällisiksi. Siirrytään sitten väyläraiveri-osioon ja sieltä otetaan ensimmäisenä alivakain eli Classin Steady Soda vai hinkkadyös. Tää on se alivakaa väylädraiveri, minkä kaikki tarvii. Kovasta hyssestä suoraan, pienemmästä hyssestä kääntää hiljalleen yli. Sitten jos ei saa kunnolla tehoa ja heittoa on vaikka huonossa paikkaa, niin tähän sitä tulee tartuttua. Aivan uskomaton tekele, suosittelen kaikille. Seuraavana sitten pykälän vakaampi Steady Lotus. Jälleen kerran vai hinkkadyös. Tää on sitten se pikkasen vakaampi väylädraiveri, minkä kaikki tarvii. Jotkut käyttää FDtä, minä tykkään käyttää Lotusta. Tää sopii älyttömän hyvin minun käteen. Pienempi hysse, menee suorana, isompi hysse niin tykkää pitää sen, niin tällä saa myös pitkiä antsoja pitämään. Älyttömän hyvä kiekko. Ja jatketaan Classilinjalla Protorunin kuukie vai hinkkadyös. Tää on sitten Lotusta vakaampi. Tää on se perinteinen tiipparislotti. Pienestäkin hyssestä niin ei taho juuri nousta, ehkä pikkasen käyttää jo tulee tosi vahvasti takaisin. Ja tällä voi heittää jo sitten semmosen ihan oikeitakin hyssejä tarvittaessa. Tää on myös äärettömän miellyttävä meikäläisen kädelle, koska täällä on tää pyöristetty siiven alaosa. Sitten varmaan pisimmälle lentävä väylädraiveri Steady Cinnamoni, yllätys by hinkkadyös. Tää on sitten semmonen pitkälle lentävä, hyvin neutraali väylädraiveri. Vähän samanlainen lento kuin tuossa Lotuksessa, että ton verran hyssee, se suoristaa, saattaa pikkasen niiaa ja tulee takaisin. Tää menee tosi pitkälle, tää menee melkein yhtä pitkälle kuin pituusdraiverit, sitten tällä päästään 120. Ja ei edes välttämättä tarvii kenttää sieltä ja golflinjalla mennään sinne. Saatte sitten mitä isokätisemmät vielä tällä voi tehdä. Sitten vähän vakaampaa kapinetta, Innova-aikainen PD, vakaa kapistus, flättinä ei niiaa yhtään yli ja tulee varma feidi sieltä. Ja tää on kanssa sit sellainen, että huonollekin fore-pelaajalle, niin kuin meikäläinen, tämä toimii tosi hyvin. Kaikki tarvii jonkun PDn kaltaisen kiekon reppuun ja fiksuimmilla se on se PD. Sitten kaikista vakain väylädraiveri Steady Spice, tommonen Lockseries ja hinkkadyös jälleen kerran tuolla. Tää on sitten kunnon vastatuulikiekko, tää ei paljon niiaile, tää on jopa vähän liian vakaa mulle. Että forella mä en tee tällä mitään muuta kuin kikkaheittoja ja rystylläkin, niin 100 kohdalla tää dumppaa aivan varmasti, jos plättinä laittaa. Kaikki tarvii jonkun vakaan kiekon, tosi vakaan kiekon, ja mulla se nyt on sitten tää. Sitten siirrytään pituusdraivereihin, mikä ehkä mulla on vähän tylsempi osio kuin toi kaikki aikaisempi. Ihan ensimmäisenä alivakaimpana mulla on täällä tämmönen hinkkadyös Star of Right. Tää on sitten hyvin samanlainen kuin toi mun Soda, mutta lentää pidemmälle. Kovasta hyssestä menee sit suoraan, mutta pienemmästä hyssestä alkaa kääntää yli. Sellaisessa heitossa, kun tehoja ei ole saatavilla tai sitten pitkissä antsoissa, jopa rollereissa. Esimerkiksi Pujon 18 droppari pelastetaan tällä rollerilla. Sitten seuraavana jälleen kerran Wright, GGn 21 vuosimallia oleva Halo Wright. Tää aloitti tosi vakaana, mutta nyt tää on jo 2 vuotta ainakin ollut mulla repussa, niin tää on sitten seuraava vakaudelta, että tommosesta hyssestä menee suoraan ja pienemmästä hyssestä alkaa kääntää yli, mutta tulee pikkasen takaisin. Ei missään tapauksessa vastatuuleen, mutta varmasti yksi päkin pisimmälle lentäviä kiekkoja. Että tällä mennään sinne 130, jos vaan ei ole se vastatuuli. Sitten seuraavan vuoden GG Halo Wright 22-versio. Ja tää oli vielä vakaampi kuin tuo edellinen silloin kun tää tuli päkiin. Tää oli kunnon lihakoukku, ei tehnyt minun kädellä mitään. Nyt kun tätä on kärsivällisesti kulutettu pari vuotta, niin tää on muodostunut tärkeimmäksi pituusdraiveriksi. Tän voi laittaa pieneen antsaan ja se kääntää jonkun aikaa ja jaksaa vielä tulla. Ja kestää jonkun verran myös vastatuulta. Että tätä heitetään sitten kun ei tiedetä oikein tuuliolosuhteista. Esimerkiksi Pujon 12kin, niin tän uskaltaa heittää pieneen antsaan sinne alaspäin. Ja siltikään se ei käännä niin paljon yli, että se ei tulisi väylään. Sitten ei ole enää Wrightia, kun sit on saltti. Ja tää on vielä vakaampi kuin toi
edellinen Halowright, että tää on mulla ihan puhtaasti vastatuulikiekkona, mä en saa tästä revittyä, että nuo halot menee sinne 135 paikkeille, niin tää ei mene enää sinne asti, tää jää 125-130 paikkeille maksimissaan, mutta tää on se vastatuulidriveri ja tää tuntuu tosi hyvältä käteen ja jälleen kerran siellä on Hinkkadyösin tuotoksia kannessa. Sitten jokaisessa bagissa pitää olla yksi temppukiekko, mulla se sattuu olemaan Steady Prototype Pepperi, Hinkkadyös. Viimeksi tänään tämä on heitetty piikkihyssässä korin alle Vuorelassa aidan ylite, että tämä ei niin mistään tuulesta. Viime vuoden seuramestaruuskisat pelattiin 1 000 000 kilometrin vastatuulessa ja tää vaan nauro sille tuulelle. Tää on älyhyvä kiekko. Sitten kierroksella pitää olla kaikkea muuta roinaa mukana. Retrieveri, että jos kiekko menee veteen tai kaverilla menee kiekko veteen. Ja sen lisäksi täällä on repussa Paracord Ravenin tekemät vetimet. Käykää kattoo Paracord Raven Instagramissa. Tosi hienoja tuotoksia. Sitten siellä on vähän seuran backtagia. Siellä on Disc Doctoria ja Veilsäkkiä tai muuta vastaavaa. Ja tietysti Minipai Hinkkadyös. Suurin piirtein noilla pärjää kierroksen. Päkinä on AX4 gripiltä. Kiitos kun katsoit meikäläisen Intepäkin. Näitä on luvassa lisää, niin tilaa ihmeessä kanava ja laita vaikka siitä kellopainikkeesta, niin tiedät milloin me näitä videoita julkaistaan. Ehkä saadaan toi meidän PJkin kertomaan mitä sen päkistä löytyy. Palataan ensi videolla.